Tervetuloa Pitkisleirille numero 48. 2 vuoden päästä Pitkis täyttää 50 vuotta. Yksi pieni yksityiskohta, se on ollut täällä 43 kertaa ja 5 kertaa tämä Pitkis on ollut tuossa raviradalla, joka on pienen matkan päässä. Teitä on 1450 ja kouluttajia on 230. Lajeja on 43 ja uutena tänä vuonna on jääpallo. Suoritamme lipun noston. Voitte nousta nyt ylös. Leiriläiset, huomio. Liput nostakaa. Nyt suoritamme leirivalat. Leirivalat tulee vannomaan viime vuoden mieskouluttaja Marko Akkanen ja leiriläisten puolesta Pinja. Minä, Pitkis-kouluttaja, lupaan olla reipas ja tasapuolinen sekä noudattaa Pitkis-henkeä. Jos sanani syön, niin mörköllinen viekö. Minä, Pitkisläinen, lupaan noudattaa Pitkishenkeä, totella kouluttajia ja yrittää parhaani. Ohjelmanumero. Muista aina liikenteessä monta vaaraa on tiessä. Siksi valvas aina mieli, se on turvaa verraton. Julistan Pitkisleiri numero 48 avatuksi.